Mun nimi on Jukka Peltoniemi ja olen toimitusjohtajana Juhlapesu Oy:llä. Meillä on 18 autopesulaa ympäri ämpäri Suomi. No, meillä oli hyviä kokemuksia Tammermaticista aikaisemmin ja nyt valittiin tänne Tuupakkaan myös Tammermatic. Itse pesukoneeseen on tullut parannuksia. Se näyttää mun mielestä paremmalta, mikä on tietysti niin kuin asiakaskokemuksen kannalta merkittävää. Tammermatic mielestäni on se, joka haluaa kehittyä alalla tällä hetkellä ja kehittää itse pesula liiketoimintaa ja taustajärjestelmiä, että niihin on selkeästi panostanut ja se kyllä näkyy. Saadaan nopeammin hälytys, jos on joku vikatilanne, päästään heti katsomaan kameroista, että mikä on tilanne ja sen jälkeen sitten ottamaan seuraava askeleen, mitä täytyy tehdä, että tavallaan se downtime-aika on selkeästi vähentynyt. Toimintavarmuus meillä näissä kohteissa, missä on Tammermaticin koneet, niin on noussut. He ratkaisevat proaktiivisesti meidän teknisiä ongelmia, jos pesukoneessa on ongelmia tai asiakkaalla on ongelmia, niin pystyvät etänä ne ratkaisemaan. Ja samoin me saadaan välittömästi tieto, jos on ongelmatilanne pesulassa, tulee tekstiviestillä, joten me päästään sitten saman tien katsomaan noista kameroista, että mikä tilanne ja mitä täytyy tehdä seuraavaksi. Tammermatic huomioi juhlapesun tarpeita aika hyvin, ottavat kehittämisehdotuksia vastaan ja kuuntelevat meitä ja toimivat myös sen mukaan. Meillä on hyvä yhteistyö Tammermaticin kanssa, että uudistetun pesukoneen ja taustajärjestelmien lisäksi niin palvelualttius on Tammerella erinomainen ihan toimitusjohtajasta huoltopäällikköön, että mukava toimia niin kuin kaikilla tasolla heidän kanssaan. Henkilökohtaisesti mä oon ollut kyllä tosi tyytyväinen näihin uusiin Phoenixin koneisiin ja pystyn suosittelemaan kyllä Tammermaticia.